eikä voimasta itseni yllätti. Poika vuosien kavereita kaipaili, sitä yhtä hullua etenkin, niistä ainoita, jonka kanssa tappelin, ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä heinikossa kissapetoja. Mulla on tästä asti aikaa, muutama lantti mammonaa, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aikaa, sydän vastapuolillaan, mielin määrin kahvia tupakkaa. Yhden hepon kotona oli seinä vahvempi, autoa se kai maksoi joka pennin takaisin. Enkä unohda öitä siinä talossa, mä oltiin sentään eri huoneissa. Yhtä jalkaa lähdettiin kastetuulilasissa. Postiluukusta joskus kolahtaa Melody Maker tai joku tällainen kansainvälinen musiikkialan julkaisu ja Ville on sitten siinä etusivulla, niin
muistatte, että missä näitte hänet ensimmäisen kerran. Kiitos teille! Thank you.